katsokaa! Ilmapallohirviö taitaa haluta, että me etsitään se. Hei! Tuttu peli! Pitää etsiä parit! Eli kaksi samanlaista korttia. No niin. Kissa ja juhlahattu. Ne ei ole kyllä pari. Ei tasan. Otetaan tämä. Se on kissa. Hei, mehän nähtiin se äsken. Missä? Tässä. Junai juu! Löytyy pari! Etsitään uudestaan. Kurkku ja juhlahattu. Ei, ei paria. Kurkku, mut missä se toinen kurkku oli? Siinä se on! Miksi karva vieköön? Se löytyi! Pitää löytää vielä yksi pari. Nää kuvat me taidetaan jo tietää. Juhlahattu ja... Juhlahattu! Wow! Sinne meni! Onpas vauhdikas ilmapallohirviö! Hohtoseinään! Wow! Huikeaa! Me hohdetaan! Hei! Se on tuolla ylhäällä! Liukumäen ylätasanteella. No sillä on bilehäntä! Minä hoidan! Oh-oh! Se heitti liukumäkeen ison hohtavan hulavanteen. Autetaan bändiä! Mennään! Oh-oh! Saimas! Kiitos, Matti. Missä opit hulatemppuja? Mähän on bilekatti, eli mussa on svengiä. Tuolta tulee lisää hulavanteita. Matti, montako vannetta voit napata? No, en oo koskaan laskenut, mut lasketaan nyt yhdessä. Yksi. Kaksi. Kolme! Neljä! Viis! Kuus! Kuusi vannetta kerralla! Se on uusi ennätys! Mitä sanot, pikkuhirviö? Annatko bilehännän takaisin? Kiitos! Oh, mä tiedän, että sä tykkäsit leikkiä bilehännällä. Hei, mähän voisinkin tehdä sulle ikin oman. Kas noin. Hienoa työtä! Eiköhän nyt palata takaisin bilehuoneeseen. Jepulis, nähdään myöhemmin!